No moikka. Nyt mun olisi tarkoitus esitellä tätä mun luonnoskirjaa, jonka mä sain vasta valmiiksi. Mä aloitin täyttämään tätä luonnoskirjaa noin puoli vuotta sitten. Ja tämä itse kirja on kasattu erilaisista materiaaleista. Tässä on niin kuin erivärisiä kartonkeja. Sitten tässä on ihan jotain kouluvihkojen ruutupapereita. Ja ihan jotain ammattilaiskäyttöön tarkoitettuja vesiväripapereita. Nämä piirustukset on itse tehty kans aika erilaisilla materiaaleilla. Täällä on mustetta, lyijykynää, sitten esimerkiksi vesiväriä ja kaikki semmosia matskuja, mitä nyt penaalissa tulee niin kuin arkisin kannettua. Tästä näkee esimerkiksi aika hyvin, että tässä on niin kuin tämmöistä lyijykynäpiirrosta tommoselle vähän murretun valkoiselle paperille, ja tässä vieressä on tämmöinen niin kuin sinistä kartonkia. Ja tässä kirjassa itsessään on aika paljon just tämmöisiä erilaisia kontrasteja näiden eri materiaalien ja piirustusvälineiden niin kuin välillä. Mä itse ajattelen, että esimerkiksi tämmöinen ruutupaperi on siinä mielessä tosi kiinnostava materiaali, että aika moni aloittaa piirtämään siihen just jossain niin kuin peruskoulussa jonnekin matematiikan vihkoreunoihin tai muualle. Ja itsekin olen aloittanut aikoinaan koulussa piirtämään just tämmöiselle tosi vaatimattomalle materiaalille. Ja se on siinä mielessä tosi mielenkiintoinen, että se unohtuu myös sit jossain kohtaa hyvin äkkiä. Että jossain kohtaa tulee se tarve, että pitää saada jotain niin kuin parempaa piirustuspaperia, mihinkä lyijykynä vaikka tarrautuu paremmin tai sillä on niin kuin erilainen pinta, että piirtäminen muuttuu jotenkin jouhevammaksi. Mutta mä ajattelen, että nyt kun tähän kirjaan laittoi myös tämmöisiä niin kuin tosi tämmöisiä materiaaleja, mistä on ikään kuin etääntynyt itse jo, niin se jollain tapaa pystyy palauttamaan mielen sinne vähän niin kuin jonnekin aikaisempaan tilaa. Ja mua kiinnosti myös paljon se, että miten se vaikuttaa piirtämiseen. Kokeilla piirtää jollakin materiaalille, mitä ei ole pitkään aikaa niin kuin käyttänyt sitä varten. Piirtäminen on mulle aika paljon sellaista niin kuin tajunnanvirtaa, että nämä luonnoskirjan kuvat on toteutettu niin kuin mielikuvituksesta. Että mua kiehtoo jotenkin se, että miten sä koko ajan ihmisenä aistit asioita ja mitä niille tavallaan, sille kaikelle tiedolle tapahtuu sen jälkeen, kun sä oot aistinut sen. Ja piirtäminen on ikään kuin vaihe, jossa sä päästät sen suodattuneen ja sun niin kuin henkilökohtaisella pohjalla muutetun vähän niin kuin tiedon takas ulos tänne todelliseen maailmaan ja muiden ihmisten aistittavaksi. Ja se on ehkä semmoinen mysteeri, mikä jaksaa niin kuin aina vaan viehättää uudelleen ja uudelleen. Aika paljon on tämmöisiä niin kuin piirtämisessä itselle semmoisia niin kuin tärkeitä asioita. Se on niin kuin toimintana hyvin semmoista niin kuin maadottavaa. Kun sä aloitat piirtämään, niin sit sä vähän niin kuin sitoudut aina siihen kuva kerrallaan, että tällä kuvalla on niin kuin jonkinlainen alku. Sitten siinä on myös niin kuin kaikenlaisia välivaiheita ja sitten jossain kohtaa loppuu, kun jotenkin pystyy aistimaan sen, että tämä kuva on nyt niin kuin valmis. Tässä on aika hyviä tämmöisiä niin kuin pelkistettyjä esimerkkejä, vähän niin kuin tämmöisiä ihmisfiguureja tai kasvoja. Ja aika usein, kun päästä piirtää niin kuin lähtee piirtämään ihmiskasvoja, niitä ehkä jonkun verran niin kuin tietoisestikin vääristää jonnekin omaan makuun. Mutta myös se, että sillä tavoin pystyy ilmaisemaan myös sitä niin kuin suodattunutta tietoa, että se ei ole niin kuin, se on mun jotenkin henkilökohtaista tietoa, mitä mä piirtämällä tähän maailmaan tuon. Ja aina kun se on jotenkin vähän vääristynyttä, niin se on
se jotenkin pystyy kertomaan mun mielestä paremmin sen, että se on jotenkin mun havainto. Se on myös kiinnostavaa, että kun sä piirrät, että sulla on vaikka joku tussi, jossa saattaa olla muste lopussa, ja sitten se jälki vaan alkaa muuttumaan, sitten tulee vähän aavemainen. Tässä piirustuksessa musta näkyy aika hyvin se, että siinä on käytetty niinku tussia, joka on, siinä on ollut tosi paljon mustetta jäljellä, ja sitten tussia, joka on melkein lopussa. Ja sitten niitä pystyy jalostamaan ikään kuin erilaisiin tarkoituksiin, ja se lopussa oleva tai kulahtanut tussi ei ole, niinku se ei ole vähempi arvoinen, vaan sille voi keksiä vähän niin kuin jonkun paikan, jossa se toimii paremmin kuin semmoinen täystussi. Tässä piirustuksessa näkee esimerkiksi, että tämä kuvapinta on jaettu vähän niin kuin tämmöiseen sisäiseen tämmöiseen tilaan ja ulkoiseen tilaan. Ja tämä ulkoinen tila siinä on hyödynnetty just sitä lopussa ollutta tussia. Aika paljon tulee myös piirrettyä niin kuin, vaikka ihmisten tai eläinten muotojen lisäksi vähän niin kuin paikkoja tai tiloja ylipäätänsä, niin kuin esittävämpiä tiloja. Ja joskus on kiinnostavaa lisätä sinne tilaan myös niin kuin jonkinlainen figuuri. Yleensä se laittaa mielikuvitusta vähän niin kuin lisää liikkeelle. Siinä voi alkaa ajattelemaan kaikkia tarinoita ja sen figuurin ja sen tilan suhdetta. Mutta joskus se on kiva myös jättää sillään, että se on vaan niin kuin jompikumpi. Se on joko figuuri tai tila. Koska sitten se jättää myös mielikuvitukselle ehkä vielä enemmän varaa niin kuin jatkossa pohtia. Pitää vähän niin kuin reittejä avoimempana niin kuin katsomiselle. Puuvärikyniä on käytetty myös tässä luonnoskirjassa. Ja jonkun verran semmoista niin kuin yhdistelmää, että puuvärikynällä saattaa vähän niin kuin piirtää joko ääriviivoja tai sillä saattaa värittää kokonaisia alueita, jotka myös tuo vähän niin kuin kuvaa aina semmoisia niin kuin rajauksia, että katsossa jotain vähän niin kuin sisäistä tilaa tai jotain niin kuin ulkoista tilaa. Jossain näissä papereissa on tämmöisiä niin kuin terävämpiä rajauksia, vähän niin kuin aukkoja jonnekin omiin todellisuuksiinsa. Mä jotenkin tykkään siitä, että tämmöinen kirja on itsessään se esine, joka luetaan vähän niin kuin ensimmäisestä aukeamasta viimeiselle aukeamalle. Siinä on niin kuin selkeä järjestys. Jotenkin se, että näissä piirustuksissa on aukkoja, tekee mulle sen, että mä pystyy kuvittelemaan jotenkin sen, että kirjan rakenne olisi jotenkin erilainen. Ja sekin laittaa jotenkin mielikuvitusta taas lisää liikkeelle. Musta tuntuu, että kun mä pääsin tässä kirjassa pidemmälle, niin ne mun alkuperäiset ideat vähän niin kuin siitä, että pääsisi jotenkin nostalgiaan käsiksi erilaisten paperivalintojen avulla, niin alkoi jotenkin toteutumaan. Mä huomasin, että kun mä piirsin erilaisilla sivuilla ja erilaisilla materiaaleilla, että jotenkin mieli ehdollistuu tai pääsee jotenkin siihen aikaisempaan käsiksi. Vähän niin kuin, että se virittäytyy taas johonkin samanlaiseen mielentilaan kuin mikä joskus vaikka lapsena on ollut, kun sä oot piirtänyt vaikka A4 semmoiselle kopiopaperille, mitä tässäkin luonnoskirjassa on. Piirtämisessä on myös semmoinen jotenkin ihana ominaisuus, että se on niin kauhean semmoista vaivatonta ja halpaa. Siis siinä mielessä, että joskus kun maalaa tauluja, niin sitä saattaa stressata, että paljon siihen menee maalia ja sitten olet nähnyt paljon vaivaa, kun olet tehnyt itse taulupohja vaikka puusta ja pingottanut siihen pelkästään pohjan tekemiseen on mennyt paljon aikaa. Niin jotenkin tällä piirtäminen on
kaikin puolin jotenkin tosi rentouttavaa, koska siinä ei tarvitse miettiä tommosia asioita, että mitä jos tämä menee pilalle tai mitä jos mä tuhlaan näitä materiaaleja turhaan. Ja tässä on aika hyvä aukeama just siitä, että tuolla pohjalla näkyy vähän niin kuin jotain aikaisempia piirustuksia. Mä ajattelin, että tässä olisi niin kuin 2 piirustusta. Jossain kohtaa ne ei vaan niin kuin toiminut. Ja sitten kun sitä vaan lähtee jotenkin vapaasti rakentaa siihen päälle, niin ne pohjat, mitkä ei jotenkin toiminut, niin alkaa toimimaan osana tämmöistä niin kuin yhtä isoa kokonaisuutta. Ja sama mä ajattelin ehkä tästä kirjasta, että kun mä täytän tätä sivu kerrallaan eteenpäin, niin ne alkaa myös keskustelemaan nämä teokset toistensa kanssa ja muodostamaan vähän niin kuin omia merkityksiä ja vähän niin kuin oman maailmansa, jossa on omat lainalaisuudet ja tavallaan käytännöt. Ja se on myös ehkä semmoinen asia, mikä on niin kuin aina viehättänyt taiteen tekemiset. Sillä pystyy luomaan vähän niin kuin jotain omaa todellisuutta. Ja mä tarkoitan, kun mä sanon, että omaa todellisuutta, niin se on sitä niin kuin, ei ole sitä niin kuin pelkästään missään eskapistisessa mielessä, vaan se, että sä käytät vähän niin kuin sun elinaikaa siihen, että sä otat kynän käteen ja piirrät ja käytät vaikka tunteja siinä, niin sä käytännössä siirrät sitä sun elinaikaa näihin piirustuksiin, joka on vähän niin kuin siis oikeata todellisuuden luontia. Ja se on jotenkin semmoinen itselle tosi viehättävä niin kuin elämäntapa-asia. Se, että pystyy luomaan vähän niin kuin päästä vähän niin kuin jonkinlaista semmoista vaihtoehtotodellisuutta, jossa pystyy viettämään aikaa. Siellä pystyy olemaan tunteja tai päiviä tai vaikka puoli vuotta. Ei tietysti koko aika, että on kiva nähdä ihmisiä ja syödä ruokaa ja muitakin asioita, mutta että sulla on se vaihtoehto. Sulla on vapaus tavallaan valita viettää aikaa siellä omassa todellisuudessa ja se ei ole vähän niin kuin kelleiltäkään pois. Että se on tosi viihdyttävää, mutta se on myös jotenkin kestävää, että joku lyijykynä ja paperi ei maksa juuri mitään, että sinne pääsee myös jotenkin sillä niin kuin vaivattomasti sen jälkeen, kun on vai jotenkin totuttanut itsensä siihen, että minä piirrän tai teen kuvia. Minusta kiiltävät paperit on myös kiinnostavia, koska siinä se kynän pinta liikkuu jotenkin ihan eri tavalla kuin miten se tämmöisellä mattapintaisella paperilla liikahtelee. Ja silläkin se on vähän kuin joku semmoinen outo oma luonnonvoima sille kuvalle, että jotenkin kaikki muodot ja kaikki on niin kuin jotenkin liukkaita sillä että sä et pysty hallitsemaan niitä ehkä ihan samalla lailla kuin paperilla, joka imee jotenkin paremmin mustetta tai ottaa sitä lyijykynää vastaan. Aika paljon tässä luonnoskirjassa on myös tämmöisiä hahmottelemaksi jääneitä, vähän niin kuin, en sanoisi nyt keskeneräisiä kuvia, mutta semmoisia niin kuin hahmotelman kaltaisia sillä, että jos sä haluat luoda jonkinlaisen kuvan, niin se on kiva myös totuttautua siihen, että sen ei aina tarvitse olla jotenkin semmoinen niin kuin hiottu tai viimeistelty. Että jos sulla on luonnoskirjassa viimeisteltyjä kuvia, sä jätät sinne väliin kuvia ikään kuin vähän keskeeräisiksi tai sillä, että sä et piirrä kaikkia viivoja yhteen, niin se silti jotenkin alkaa tottelemaan niitä valmiimman näköisten kuvien
tavallaan muotokieltä, että sä silti jotenkin pystyt lukemaan sen helpommin jotenkin täysvaltaisena kuvana, vaikka se olisikin aika luonnosmainen. Tässä aukeamalla oli tämmöinen, muistelin karttoja, mitä mä tykkäsin joskus piirtää, että kuinka jotenkin ihmeellisiä ne on, että ne on tosi satunnaisia muotoja ylhäältä päin kuvattuna ja kaikissa kartoissa on aina erilaisia merkintöjä. Yleensä ne on niin kuin ihmisen luomia merkintöjä. Ja jotenkin se, että sä pystyt kiteyttämään jotenkin tosi valtavia kokonaisuuksia yhteen karttapiirrokseen, jotenkin ihmeellistä. Jonkun verran tämmöisiä pieniä symboleja halusin piirtää myös. En ollut pitkään aikaan piirtänyt niitä. Symbolit liittyy vahvasti itsellä ehkä semmoiseen, että kun niissä ajatellaan aina olevan jonkinlainen merkitys, mikä pitää tunnistaa, niin sitten se on kiinnostavaa jotenkin yrittää tyhjästä luoda joku merkki. Ja jotenkin ajatella sitä, että minkälaisia merkityksiä se voisi antaa todellisuuteen, kun semmoisen, mitä olemassa olevaa selitystä sille ei ikään kuin vielä ole. Aika paljon tämmöisiä vähän niin kuin hennompia lyijykynäpiirroksia mahtui myös tänne luonnoskirjaan. Tummat paperit oli kiinnostavia, että niissä lähti piirtämään jotenkin eri tavalla. Että sä et piirrä sitä tummaa vaalealle, vaan sä piirrät vaalealla tummaa. Aika paljon myös tämmöisiä niin kuin jänniä oliomaisia eläimiä tai hahmoja tai tämmöisiä niin kuin eläviä olentoja muistuttavia asioita tykkää piirtää. Aivot on vähän semmoista, että ne tykkää kuvitella aina kaikenlaisia pelottavia uhkakuvia, vaikka semmoisia ei niin kuin enää ei oikeasti olisi. Sekin on jotenkin kiehtovaa, että mitenkä ihmisen aivot toimii jotenkin niin, että haluaa kuvitella aina jonkinlaisia uhkia. Tälleen piirtämällä niitä pystyy käsittelemään myös sillain auki. Ne alkaa tuntua jossain kohtaa myös vähän sillain hassuilta jopa, vaikka sä kuvittelisit minkälaisen kauhea olion, niin sitten kun sä piirrät sen jotenkin näkyväksi, niin sä ymmärrät jotenkin sen, että se on pelkkä mielikuva tai ajatus. Ehkä sekin pohjautuu johonkin sellaiseen, että aikoinaan on pitänyt esiisien juosta jotain villipetoja karkuun ja taistella niitä vastaan keihäillä ja suojautua. Niin ehkä siitä on jäänyt jonkinlainen ylisukupolvinen trauma, mitä jollain tapaa käsittelee, kun vaikka tekee taidetta. Aika paljon tämmöisiä niin kuin muotoja myös tekee mieli piirtää. Vähän niin kuin abstraktimpia muotoja, mistä on vaikea sanoa, että mitä ne niin kuin edes suoraan on. Et jotenkin kun sä lähdet piirtämään abstraktia muotoa, että sä et ajattele, että se olisi joku uhka tai joku fantasia, vai että se on jotain vierasta, niin se vaatii aina jonkun semmoisen erilaisen keskittymisen. Siinä vähän niin kuin koittaa tökkiä jotain niin kuin tuntematonta sitten taas ihan eri tavalla, että koittaa jotenkin nähdä jonnekin ja kuvitella jotain hyvin semmoisia niin kuin asioita, mitkä on ihan jotenkin todellisia, mutta ne on vielä jotenkin niin hämärässä tai muodottomia, että niitä ei vielä ihan pysty sanomaan, että mitä ne jotenkin on. Ja musta tuntuu, että jokainen piirustus kerrallaan se vähän niin kuin kaivertaa esiin sitä jotain oikeasti hyvin vierasta, mikä on kanssa taiteen tekemisessä yksi semmoinen tosi mielekäs
Mielekäs juttu. Tässäkin on paljon niin kuin erilaisia jälkiä. On tärkeää aina muistaa, että kun sä käytät erilaista kynää, niin jokainen kynä jättää vähän erilaisen jäljen. Ja sitten sun pitää pystyä määrittämään se, että mitä tämä jälki palvelee tai mitä se yrittää sanoa. Aika paljon myös tämmöisiä niin kuin olentojen ja maisemien lisäksi täällä on kasveja. Ja jotenkin on koittanut pohtia sitä, että mitenkä asiat niin kuin hukkii tai miten ne muodostaa elämää. Et jotenkin parhaimmillaan, ainakin se taidekin on vähän jotenkin semmoista, että kun ihminen tekee sitä, niin se jollain tapaa kukkii. Vähän niin kuin kasvitkin. Se luo vähän niin kuin värejä ja muotoja ja linjoja. Ja ne kasvaa vähän niin kuin itsestä jotenkin ulos. Ulos ne kuvat. Ja tietysti tälleen luonnoskirjan tapauksessa ne jää näihin papereihin kiinni. Ne ei niin kuin konkreettisesti kasva. Tai ne jotenkin ikään kuin kanavoituu, eikä kasva, mutta jotain samaa siinä mun mielestä on. Tässä on esimerkiksi kans paljon värejä ja muotoja. Ihan vaan semmoista niin kuin tajunnan virtaa. Ja tässä on taas jatkoa ehkä vähän semmoiselle, että miten symbolit niin kuin, että ihminen pystyy antamaan, niin kuin, se voi ottaa luonnosta jotain ja määrittää sille jonkun symbolistisen tarkoituksen, että mitä se mukaan yrittää sanoa. Ja tämä tuli pohdittua ehkä tässä kuvaparissa. Koen, että jotenkin painovoima vetää jotain ruskeaa mustetta alaspäin ja sitten jotenkin koittaa jäsentää johonkin uuteen muotoon. Johonkin semmoiseen, mitä ei ole nähnyt. Viimeisiä sivuja alkaa olemaan. Paljon lyijykynäpiirrosta ja tässä on jotain semmoista nopeaa ja suurta. Aina sivu kerrallaan haluaa myös jotenkin muuttaa sitä tapaa, miten piirtäjät pystyy jotenkin niin kuin yllättämään itsensä. Se on piirtämisessä myös tosi mukavaa. Ja tää on viimeinen aukeama. Ja joo. Kiitos, jos jaksoit katsoa. Tää oli nyt tämmönen kokeilu. En ole ennen tämmöistä tehnyt. Toivottavasti tästä sai jotain irti. Kiitos.